No niin, tervetuloa City Market Ylöjärvelle, kauppakeskus Elovainioon ja haluan yrityksen puolesta onnitella tästä mahtavasta voitosta. Kiitos paljon. Jännittääkö? No kyllä pikkusen joo. No se on ihan hyvä asia. Vähän kädet hiko. Aivan loistava. Ootko mitä reittiä suunnitellut, minne päin lähdetään menemään? No ei nyt semmoista suurempaa sotasuunnitelmaa ole, mutta eiköhän sieltä jotain löydy. Aivan varmasti löytyy, että kyllä me ollaan pyritty virittämään kauppa siihen kuntoon, että saisit mahdollisimman hyvän hyödyn tästä voitosta. Kyllä. 3 minuuttia on lyhyt aika, mutta kyllä sä hyvin selviä. Eiköhän? Pistetään vauhtia vaan. Lenkkarit jäi kotiin, mutta näillä mennään. No hyvin noin menee. Kyllä. Kiitos. Ja onnea. Kiitos. Pakasteille ensteks. Tuolta vaikka tuommoista pizzaa mukaan. Sitten jatketaan. Ja sitten simpukoita. Tai tuolta. Moi. Kyllä. Superfoodia. Pakuria. Smoothie. Oi hyvä. Sitten mennään. Tässä kello näyttää reilu puoli minsaa mennyt. Tässä juustoja tuolta. Fetaa, tofua, enkä kasvissyöjä on, mutta otetaan silti ja halloumia vähän mukaan. Noi. Sitten jatketaan. Jauhelihaa. Otetaan tosta tommosta ja kalapaistia. Tässä sisäfilettä. Otetaan nyt kanaakin vielä. Otetaan tuolta savustettu lohi ja toinen lohi. Mihkä sitten mentäis? Tässä meidän kello näyttää 1,5 minuuttia mennyt. Jaha. Koska täällä keksejä. Vähän täytyy herkutellakin. Kahvia. Noi. Otetaan nyt juhlamokkakin vielä. Tosta tommosta. Siellä suklaata mukaan. Noi. Tässä kello 2 minuuttia mennyt. Tää on vähän öljyä. Vaikka tommosta. Balsamikoakin pikkusen. Noin. Joko sitten täytyy lähteä kassalle päin. Mennäänpä tästä. Vähän tuplaa vielä mukaan. Raakasukla. Sitten mennään. Mitäs se kello näyttää? Noin. Kiirehän tässä tulee. Noin. 5, 4, 3, 2, 1. Jes, hyvä! Kyllä tuli hiki. Hohoja. Saiko tuo kärryn tyhjä? Sai. No niin. Mut kyllä nyt tuntuukin, että tuli kärry tyhjäksi, ihan hengästynyt. On se lyhyt aika. No on se. Mäkin kattelin tuossa koko aikana, että nyt on mennyt jo ton verran. Kuinkahan se kerkee? Hyvin sä vedit. Joo. Ihan yllätty itsekin, että siis ajattelin, että se aika tuntuisi niinku, että sitä olisi enemmänkin. Mut kyllä sitä tavaraakin tuli. Aivan loistavaa. 3 minuuttia meni nopeasti ilmeisestikin. Meni hyvinkin nopeasti. Ajattelin, että ei menisi niin nopeasti, mutta meni. Mutta tämän kuittia kun katsoo, niin kyllä sä oot aika reilusti kaikkea löytää. Kyllä sä vähän suunnitellut tätä ostosreissua, että kuitenkin reilusti yli 200 €. Järkeviä ostoksia vaan. Ei turhia. Niin, ja sitten niissä, kun ne bileet pidät kavereille, Kyllä. niin sit mietit, kuinka järkevää se oikeesti Kyllä, oli. terkkuja vaan kavereille. Ei mitään. Saa tulla kylään. Tossa on kuittia. Kiitos. Onneksi ja
Ja onneksi olkoon ja nähdään täällä Ostosten merkeissä jatkossa. Kyllä, varmasti. Kiitos. Kiitos.